No niin, Juksi tässä moro ja taas olisi kommentarin paikka ja mietin ihan tällä kertaa, että voisin tehdä suomen kielellä. Että niin porukka pyysi enemmän, että suomen kielestä voisi olla vähän parempia ja totta kai mulla on enemmän noita suomenkielisiä subscribereita, niin tää voisi olla ihan parempi juttu. Että gameplay on SG Lehtikseltä ja FFA Flabless 30 muoppia. Mutta mä mietin, että mä en puhu tästä gameplaystä, koska siitäkin oli pyyntö, että mä puhuisin jostain muusta. Mulla ei nyt sen kummallisesta vaan aihetta en keksinyt, että mä teen tästä tätä aika nopeasti, mutta mietin, että semmoista aiheesta voisi puhua kuin tuosta HDP-verstä ja YouTubesta vähän nykyään, että itse aloitin tuvaamisen noin 3 vuotta sitten, että ihan siihen aikaan, kun Kodi 4 oli tavallaan vasta tullut ja sitten totta kai YouTubessa oli törkeä vähän pelivideoita Xboxilta, että ehkä tunnetu oli joku Small Beans ja sitä katto kaikki ja ei oikein tahtonut kellään mulle, jos ei saa olla mitään rekordaamisvälineitä, että joillakin harvoilla saattoi olla PVR, että se ei ollut yhtään niin yleinen ja sitten katsoin just jotain Kodi 4 montakeita aina ihan innoissaan ja jotain kuiskopea montakeita oli siihen aikaan törkeän siistejä, uusia ja ihmeellisiä ja sitten kun vertaa tähän nykyaikaan, niin esim. PVR ja Capture Card, niin ne on yleistynyt aivan törkeän paljon, että siis totta kai itsekin omistan, eikä sinne silleen vikaa ole, että itellä on ollut semmosen reilun vuoden ajan, että tavallaan ei ehkä ole ollut silleen siihen aikaan vielä kun ihan jokaisella oli, mutta kuitenkin, että tuossa vähän enemmän massa mukana ja sitten kun sitä just miettii, että aika monella kello oli PVR, niin oli sitten aivan älyttömästi subeja YouTubessa ja tykkäyksiä videoissa ja kaikki katsoi niiden videoita, että ehkä parhaana esimerkkinä on tää Teoku Suomesta. Voi olla että kovin moni ei nykyään sitä tiedä, mutta silloin ennen kuin se pelasi, oli varmaan Suomen ainoata Turtsun lisäksi, jolla HDPVR oli. Niin se kuvasi näitä Killcam-episodeita MV2, silloin kun MV2 oikeastaan oli vasta tullut. Ja se oli ensimmäisiä semmosia tavallaan trickshot-juttuja ikinä, mitä mäkin aloin katsomaan. Ja se oli just semmoista, että jokainen tavallaan suomalaista pelaajasta tiesi sen, että näki sen jossain lobyssä, niin siellä kaikki just game chatissa ihan innoissaan. Ja porukka just tavallaan faniitti sitä, koska se oli semmoinen Suomen tunnetuisen PVRn takia. Ja tavallaan kaikki halusi aina sen mukaan pelaamaan ja muuta, että ne pääsi siihen sen Kami-episodeihin. Ja sitten siinä meni jonkun aikaa, kun Teosta vähän kyllästyi siihen pelaamiseen ja sitten enää Kami-episodeja tavallaan tullut ja sitten se kiinnostus tavallaan loppui siihen ja sitten veikkaa, että osa siihen saattoi just olla se, että Capture Card just yleistyi aivan törkeen paljon, että itselläkin on, että on sama homma, että omistan kyllä Capture Cardin, mutta silleen, että ei se ole enää semmoinen tavallaan hieno juttu, että mulla on se, mä voin rekordaa ja tehdä YouTubeen videoita HD-laadulla ja tämmöistä, kun nykyään niin monelta löytyy niin tavallaan esim. Noiden subscribereiden takia, niin YouTubessa on nykyään niin törkeä hankala saada subeja ja tulla tavallaan kuuluisaksi, jos sitä haluaa. Tai silleen sanoo, että just että tyyli, että saat joku 1000 subscriberia, niin se vaatii nykyään ihan törkeänä just töitä, että sun pitää tietää, mistä porukka on kiinnostunut, mitä sä haluat tehdä ja mitä ihmiset haluaa ylipäätänsä nähdä, että ennen tavallaan se riitti, että omisti PVRn ihan sama mitä kuvasit, mitä teet, kaikki supassut, koska sulla oli se PVR ja joku pystyi katsoa sun pelaamista. Nykyään lähes jokaisella, joka on YouTubessa, on PVR kautta Blackmagic
ihan sama mikä, mutta joku HD-kapturoikarri kuitenkin, että siitä kuvasta saa selvää ja tälleen. Niinku silleen miettii, että niinku esim. Minkä takia PVR hankitaan, niin niinku mikä se olisi mun syy siihen, no mä tavallaan mietin sitä jo pidemmän aikaa, varmaan puolisen vuotta, että pitäisikö mun sitten kuitenkin se ostaa. Ja no sitten mä niinku sopivasti sain rahat siihen ja mietin, että no ei mulla muutakaan tekemistä rahoille on, niin voisin sen nyt huvin vuoksi ottaa, kun niinku mä tykkään editoida itse törkeän paljon. Ja mietin sillä, että no mä voin sitten editoida niitä mun rekordaamia klippejä ja sitten mä saan niinku muilta tavallaan, voin rekordaa muiden kavereiden pelejä, editoida niille ja tavallaan ajattelin sitä enemmän siltä kannalta, että mä niinku pystyn editoimaan, en ehkä niin sen pelaamisen kannalta ja tämmöisen, että toki mä tykkään pelatakin, mutta mä oon aika niinku, näillä hetkillä en pelaa paljon, että saatan niinku esim. Viikonloppuisin tulla pelaamaan pariksi päiväksi, en oikein viikolla enää jaksa, mua ei kiinnosta ja mä niinku koitan keskittyä enemmän editoimiseen ja parantua siinä. No, tää gameplay näyttää olevan aika loppuilla, mutta siitä tuli viimeinen tappo. Mutta mitäs mulla vielä olisi tähän lisättävää? No, toivottavasti jaksatte kuunnella ja mulla olisi vieläkin ollut enemmän asiaa, mutta peli taas loppuu siinä kesken, challenge tulee ja mä voisin niinku seuraavassa kommentoinnissa vähän niinku jatkaa tähän perään. Peace out.